Hei, nimeni on Hubert ja haluaisin tässä esitellä teille Predator-sarjan vieheet Libra Lures merkiltä. Aloitetaan! Tänään haluaisin keskittyä yleisesti esittelemään 3 erilaista viehettä, jotka ovat tällä hetkellä myynnissä juuri Predator-sarjasta. Puhumme tässä Embryon Twisteristä, Embryon Shadista sekä Kraken Shadista. Nämä vieheet ovat saatavilla tällä hetkellä jopa 9 värissä, jotka olemme itse testanneet, joten varmasti saatte tehokkaasti ahvenia ja saavutatte todella hyviä tuloksia. Lisäksi nämä vieheet ovat tällä hetkellä saatavilla koossa 1,75 tuumasta aina 3 tuumaan asti. Predator-sarjassa keskityimme mahdollisimman tarkasti siihen, että jäljittelisimme sitä, mitä petokalat syövät eli pienten kalojen imitaatiota. Ja täytyy myöntää, että tässä meillä on hyvä valikoima, koska tällaisessa pakkauksessa löytyy 8-12 meidän viehettämme. Kaikki riippuu siitä, minkä kokoista tarvitsemme. Koska meillä on 9 väriä, voimme aina mukautua vallitseviin olosuhteisiin veden äärellä, minkä ansiosta sellaiset värit kuin Hot Orange ja Hot Yellow ovat ihanteellisia silloin, kun vesi ei ole kovin kirkasta ja haluamme, että vieheemme näkyy hyvin. Sen sijaan väri 003 toimii täydellisesti tietyissä olosuhteissa, joissa vesi on hyvin kirkasta. Nämä petokalat ovat varovaisia, mutta nähdessään vieheen tällaisessa luonnollisessa värissä, ne eivät varmasti ohita sitä välinpitämättömästi. Predator-sarjassa olemme käyttäneet täysin erilaista materiaalia kuin mitä olette voineet nähdä Troll-sarjassa. Se on täysin erilainen, mutta silti kelluva. Lisäksi nämä vieheet on kyllästetty kalan aromilla. Tämä lisää tehokkuuttamme vedessä, minkä ansiosta voimme pyytää jopa kaikkein laiskimpia petokaloja. Ne eivät aina ole halukkaita syömään, mutta juuri tämän materiaalin, lisäaineen ja täydellisen kalan liikkeen yhdistäminen houkuttimen kanssa on täydellinen resepti kalojen tehokkaaseen pyytämiseen. Predator-sarja on uskomattoman monipuolinen. Voimme varustaa sen monin eri tavoin, kuten tavallisella jigipäällä, mutta ennen kaikkea myös sheburashkalla, rigillä, jig-rigillä tai muilla menetelmillä, kuten dropshotilla. Tai sivutapsi toimii varmasti näiden vieheiden uittamisessa, ja näin pystymme aina mukautumaan petokalojen, kuten ahvenen, makuun. Vaikka puhumme tässä 3 erilaisesta vieheestä, täytyy myöntää, että olemme valmiita jokaiseen kalastustapaan. Mitä tarkoitan tällä? Tällainen Kraken Shad sopii täydellisesti tilanteisiin, joissa haluamme kalastaa pudotuksesta. Sen sidorakenne mahdollistaa sen, että jo kaikkein kevyimmällä painotuksella voi tehokkaasti pyytää komeita ahvenia. Sen sijaan Embryon Twister ja Embryon Shad mahdollistavat myös vieheiden tasaisen uiton. Erityisesti Embryonissa täytyy mainita vatsan kohdalla oleva suurempi paksunnos, joka saa tämän vieheen liikkumaan todella hienosti sivusuunnassa. Tämä pyrstö saa aikaan paljon hämmennystä jo tasaisella uitolla. Mutta todellinen tasaisen uiton kuningas, kuten itse sanon, on Embryon Twister, joka mahdollistaa kaikkein herkimmän kalastuksen todella hitaalla uitolla. Tämä viehe toimii jo pelkästään tuon pyrstön ansiosta, ja näin voimme rauhassa kalastaa paikkoja läpi. Kalastaen ja etsien todella valikoivia, laiskasti syöviä ahvenia. Ja jos puhutaan hauista tai kuista, voin jo nyt kertoa teille syöteistä, jotka tulevat tänä syksynä, eli Kraken Shad, Embryon Shad ja Embryon Twistyle kokoluokissa 4-8 tuumaa. Jos haluatte pysyä ajan tasalla meidän uutuuksistamme, teidän täytyy ehdottomasti seurata meidän somekanaviamme, kuten Facebookia, Instagramia, YouTubea tai erityisesti TikTok-tiliämme, jonne toivotan teidät lämpimästi tervetulleiksi. Ja jos tarvitsette lisää tietoa tai olette uteliaita siitä, mitä olemme teille valmistelemassa, käykää ehdottomasti sivustolla www.libralurse.com, josta löydätte meidän ajantasaisen katalogimme kaudelle 2024-2025. Siellä
Löydätte sieltä myös tietoa ominaisuuksista sekä tapoja varustaa ne niin, että voitte tehokkaasti kalastaa petokaloja. Nähdään seuraavassa videossa.